Astros ja VPSn päävalmentaja Olli Huuttunen. Nyt on aika viikon ottelutauko takana. Kuinka VPS on sen viettänyt? No sillä tavalla sopivasti harjoitellen ja leväten, että tässä ei ole nyt ollut joka päivä harjoituksia, päinvastoin, että on vedetty joka toinen päivä harjoituksia, eli ollaan pystytty hyvin puristamaan, mutta toisaalta pystytty myöskin lepäämään sopivasti, että kaiken kaikkiaan semmoinen hyvä tasapainoinen viikko takana. No haastattelussa meidän HJK:n päävalmentaja Siksten Bustromin vähän vihjaili, että tuo tauko saataisiin Vepsulla jopa liian pitkä, ja taas heidän lyhyempi tauko saisi sopivampi. Miten mieltä olet tästä? No nämä on aina sellaisia teoreettisia ajatuksia, koskaan ei tiedä, miten homma sitten käytännössä toimii. Vaikea sanoa. Me on saatu keskittyä rauhassa. Toisaalta meidän viikon harjoitukset on ollut aika pelillisiä, jolla olemme tietysti pitäneet tietynlaista fiilistä yllä, mutta toisaalta myöskin pelillisiä valmiuksia yllä, että vaikka peliä nyt ei ole ollut tässä viikon sisään, niin paljon ollaan pelattu ja pelillisiä asioita käyty läpi. Että maanantai-iltana nähdään sitten, että kummalle tämä valmistautuminen on ollut sopivampi. Nyt on luvassa viimeinen ottelu, joka pelataan perjantaisen kello 18.30 aikaa. Kuinka se vaikuttaa joukkueen valmistautumisen peleihin, että kello on aika aikaistunut näissä jatkossa? No ei sillä isoja eroja tai ongelmia ole, että se on oikeastaan ihan sama sitten, että on siltapäivällä tai illalla, että sen mukaan tehdään kaikki asiat ja niin kuin sanoin, niin ei me sitä mietitä eikä se vaikuta millään tavalla joukkueen tekemisiin. No HJK-ottelusta on spekuloitu ennakkoa aika vaikeaa VPS:lle. Millaista on omat tunnelmasi ennen peliä? No kun pelaa HJK:ta vastaan, niin tuskin se on helppo peli kellekään, että ei se ole meillekään. Että me tiedetään, että meillä on haastava vastustaja joukko, joka on voittanut 7 edellistä peliä ja varmaan ei ole hävinnyt pitkään aikaa. On taas se tyypillinen HJK, joka pelaa vahvasti syksyllä. Se on meille iso haaste. Ei meiltä kukaan hirveästi odota, että me kaadetaan HJK. Ja niin kuin sanoin, niin se on haaste, joka me otetaan vastaan ja punnitaan nyt joukkuetta sillä tavalla, että mihin meidän joukkue pystyy kaiken kaikkiaan kovakuntoista HJK:ta vastaan. Ja me otamme sen haasteen vastaan ja kaikki me teemme, että pystymme pisteitä viemään. Millaisella kokoonpanoa VPS pääsee HJK:ta vastaan? No poissaolijoita on pitkäaikaispotilaat Parikka ja Smith ja myöskin Ville Koskimaa on pelikielon takia pois. Mutta muuten näyttäisi, että pelaajat on suurin piirtein käytössä. Atte Hoivala astuu vielä maanantai-aamuna Lahdessa armeijan harmaisiin ja koittaa päästä sieltä vielä illaksi peliin, mutta että siinä on pieni kysymysmerkki sitten, miten aikataulut onnistuu. Kiitos, Oka, ja tsemppiä HJK:ta vastaan. Kiitos paljon.